fuck a dick, faggot. Kuittain. Joo, mä huomasin. Miten sulla voi olla elkubaari ja mulle ei? Mä hiilasin. It was at this moment that he knew. He fucked up. Aa, granaati heitin sulle. Niin, tulee. Tää minäkin, vieläkin. Oh! Ammuiks sä sitä granaa? Väärä pyst. No mä just sanoisin, että noin näyttää vähän juutalaiselta keskitysleireillä. No mun täytyy ladata, ups. Juutalais, mä menisin takas sen leirillä vaan. Vaiva on maksanut niillä sen. Nyt vaan seellä ymmä. Pakirit. Pistaa sitä vitu sähkölaatikko. What the fuck? Jaha. Ai vittu.
Niinkö? Ja avaa sun ovet elotuskompista. Nimenomaan. Sitä varten, kun mennään varmaan takas. Joo, ammu se alas sitten. Joo. Noin. Hei, what the... Se telee takas sinne! I swear to God! Enää. Moi. Perkelee. Saatana paskalaatikko. Tässä on tämmönen, mä avaan sen. Okay. No, pakko avata, että mä saan toi hissi käyntiin. Sä tiedät, mitä se tarkoittaa, sä täytyy suojat, mä oon jo fucking idiot. Mä katon vaan, kun sä kuolet, miltä se kuulostaa. No. Jeesus, se aseessa pitää ääntä, kun sä ammut sillä. Mä lauta. Kuule mitään. Joo, en yhtään ihmettä. Mäkin olisin vaan tau. Vitu Verdun on lower again. Ideet. Omae wa muu shindeiru. Nani? Tämmönen alieni holokausti. Kyllä, no nää on niin pitu juutalaisia näköisiä keskitysleireitä. Tiedäks mitä? No. Hell yeah, niggi. Hey boy. I have a motherfucking flamethrower. Hello there. Get the fuck out of here! Joo. Olisihan se pitänyt arvot. Ei hätää, mulla on raketinheitin. Au. Ja mulla on contact beam. Niinkin. Tätä seläs pitäis olla breakpoint. Joo. Tuo rakenneheittimessä vaan yksi luote lippaa sen näköjään. Tuo aika tehokas tuo. Ja maha on heikko. Juu. Haulit on varmaan parat. Mulla ei elkku.
Joo. Noi, mä sain vähän. Jumala, että itse ammoi. Tuo raketin heitin syö nyt aika hyvin. Se on vähän se, että toi... Noin. What the fuck? Ainakin näyttö sattava lämä. Lähti menee. Jaha, vieläkin pieni keskitysleiri vielä ennen kuin... Oi! Mikä vittuu? Kuinka paljon mä täytyy raiskaa tätä eet? Jeesus. Saako? No. Mut apetaan tää.